Lisätään vielä yksi juttu tuohon aikaisempaan. Muotraipin videokanavalla on tällä hetkellä 250 tilaajaa. Todella upea juttu. Ja Muotraipin videokanava on ensimmäinen suomalainen tainyrkkeilyyn suomen kielellä keskittyvä videokanava. Meillä on tarkoitus jakaa tietoa tainyrkkeilystä ja saada myös uusia ihmisiä mukaan tainyrkkeilyyn. Ja tämä meidän perusteet videosarja on just sellainen, mikä on tarkoitettu uusille ihmisille avuksi se oma harjoittelu aloittamiseen, mutta totta kai myös kertauksena kokeneemmille. Mutta tosiaan meillä on 250 tilaajaa, huippujuttu. Jos me saadaan rikki 350 lisää tilaajaa, niin mä lupaan, että me julkaistaan seuraava perustekniikka-videosarja aiheena liikkuminen. Joten laittakaa sana kiertään. Ei muuta kuin nähdään seuraavassa videosarjassa.